Hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa Auntien avoimen webinaarin pariin jälleen kerran. Aiheena meillä tänään työelämän tasapainoon ja ammattilaisena linjoilla meillä on meidän oma Hanna-Kaisa Raninen kertomassa asiaa sitten seuraavan puolituntisen ajan. Ja ennen kuin päästetään itse puhuja ääneen, niin muistutuksena jälleen kerran, että mikrofonit on tosiaan kuulijoiden osalta mykistettynä. Jos haluat jakaa ideoita, ajatuksia, kommentteja kaikkien luettavaksi, käytä mielellään julkista chattia. Jos haluat jättää meille kysymyksiä loppuun käsiteltäväksi, niin hyödynnäthän privat-chattipuolta siihen varten. Kuten totutusti, tästäkin tulee tallenne sitten jälkikäteen automaattisesti kaikille, eli pääsee myöskin kertaamaan asiaa sitten halutessaan. Ja tosiaan puolisen tuntia on meillä aiheena tässä näin työelämän tasapaino on hyvinkin ajankohtainen aihe varmasti kaikille meille, ja jos linjoilla sattuu olemaan henkilöitä, jotka ei tunne Aunti-palvelua, niin Aunti tarjoaa psykologista keskustelutukea arjen haasteisiin, eli me halutaan auttaa sinua ratkaisemaan niitä ongelmia, arkisia asioita, ennen kuin ne sitten kasaantuu isommiksi möröiksi hartioille. Täällä alustuksella päästetään meidän ammattilainen Hanna-Kaisa Raninen ääneen, eli Hanski estradi on sinun, ole hyvä, mä jään tähän taustalle kuulolle. Kiitoksia ja tervetuloa myös mun puolesta tähän aamuun, tai jos tallennetta kuuntelet, niin mukava kun olet täällä. Työelämä tasapaino on tänään meidän aiheena ja hieman tässä esittelen itseäni lyhyesti ensin, eli toimin Auntiella Aunti-ammattilaisena meidän asiakkaiden kanssa ja oma tausta mulla on liikunta- ja urheilupsykologiassa, kauppatieteessä, teen psyykkisen valmentajan töitä ja urheilupsykologian oppeja sovellan sitten myös työssä käyvien ihmisten kanssa ja Auntiella pitkälti teen paljon töitä meidän esihenkilö- ja johtaja-asiakkaiden kanssa ja tiimityöskentelyn, stressihallinnan palautumisen parissa Auntiella erityisesti. Ja tänään meidän teemoissa suunnilleen jotakin tällaista. Eli katsotaan vähän työn hallintaa ja tuottavuutta, tehokkuutta, miten sitä saisi paremmaksi. Eli tämä on-tila, on- ja off-napeista nyt tänään puhutaan. Ja sitten taas se vastapuoli, eli lepo ja palautuminen. Miten sitä voisi tehdä ja millainen suhde näillä kahdella voisi olla. Ja rajojen asettamista myös pohditaan, eli se on tietysti hirveän tärkeää, kun puhutaan työn ja vapaa-ajan tasapainosta, eli millaisia rajoja sieltä tunnistat tai millaisia haluaisit asettaa. Ja koko webinaarin ajan toivon, että jos tulee jotakin kysymyksiä tai omia hyväksi havaittuja, vaikka palautumiskeinoja, mitä haluat jakaa, niin chatti on sitä varten, niin me palataan sitten Mikaelin kanssa niihin tuolla loppupuolella, eli ei kun vaan sitten sinne, jos jotain tulee mieleen. Mutta aloitellaan. Ja tästä tämmöinen lyhyt herättely tähän meidän aamuun, eli ei tarvitse priorisoida mitä on kalenterissa, vaan kalenteroida niitä omia prioriteetteja. Tässä taustalla on tämmöinen arvolähtöinen, arvopohjainen lähestymistapa meidän ajankäyttöön ja tähän tasapainoon. Eli se, mikä meille on kaikista tärkeintä, että me osattaisiin kalenteroida ne sinne meidän ihan fyysiseenkin kalenteriin. Minusta on ihana quote. Mutta lähdetään liikkeelle tästä on-tilasta, eli kun teet, niin teet tehokkaasti. Eli miten saada itselleen tällaista tuottavuuden kokemusta, jotakin sellaista kokemusta siitä, että saa asioita valmiiksi. Tämä on erityisesti omien asiakkaiden kanssa asiantuntijatyössä usein sellaista, että sellaista näkyvää lopputulosta siitä omasta työstä ei joka päivä synny. Eli miten voisi jotenkin saada sellaista tunnetta, että olen onnistunut työssäni, olen saanut asioita tehdyksi sen sijaan, että työpäivän jälkeen on vähän semmoinen epämääräinen möykky tai hässäkkä päässä, eikä oikein tiedä, että mitähän tässä nyt tuli ylipäätään päivän aikaan saatua aikaiseksi. Ja kyllä me ajanhallinnasta lähdetään tätä nyt käsittelemään. Ja kuten tuossa mainitsinkin, niin voi olla hyvä pohtia, että miten ne elämän kaikista tärkeimmät asiat heijastuu ajankäytössä. Ja nyt kun puhutaan työelämän tasapainoon, niin tietysti, että miten ne oman roolin tärkeimmät prioriteetit heijastuu siinä omassa ajankäytössä. Tässä omien asiakkaidenkin kanssa usein pohditaan sitä, että tähän oman roolin ja tehtävän kuvan ja oman roolin tavoitteiden kirkastamiseen voi välillä tarvita apua Auntien ammattilaiselta tai sitten tietysti omalta tiimiltä ja esihenkilöltä.
että on selkeää, miksi teen, mitä teen, ja oma kalenteri olisi hyvä tietysti sitten näitä tavoitteita kuvastaa. Ja jos näin ei ole, niin voisiko sitten jotenkin pieniä askeleita ottaa siihen suuntaan, että blokkaisi sieltä kalenterista vaikka fokusaikaa tai käy kriittisesti läpi, että millaisilla kriteereillä vaikka kaikkiin palavereihin osallistuu, tai mikä se olisi sellainen ensimmäinen askel just sun omalla kohdalla, joka heijastaisi näitä kaikista tärkeimpiä asioita. Ja ajankäytön suunnittelu tietysti sen osalta, että päivittäin olisi pohdittu tai viikoittain olisi pohdittu suunnilleen niitä työn tavoitteita, että mitä olisi hyvä saada aikaan vaikka 3-5 tavoitetta tälle viikolle. Ja sitten nämä tavoitteet heijastuu jotenkin siellä kalenterissa. Ja sitten, että sinne ajankäyttöön olisi budjetoitu myös aikaa niille ad hoc-asioille, eli niille väistämättömille hetkille, kun se oma kalenteri ei ole koskaan tietysti aivan täysin omassa hallussa. Ja näähän ei ole sillä tavalla koskaan työyhteisössä pelkästään yksilöasioita, vaan näitä olisi tiimissä ja organisaatiossa hyvä tarkastella, että miten me suunnitellaan ajankäyttöä ja toisaalta toimitaan tiiminä ja kunnioitetaan myös toisten kalentereita. Ja ehkä olet jo huomannut, että joku asia toimii oikein hyvin ja on ollut oikein menestyksekäs tapa hallita sitä omaa kalenteria ja ajankäyttöä. Ja sitten voi olla, että on huomannut, että jokin siellä ei nyt toimi ja mistähän se nyt mahtaisi sitten johtua. Eli se, että tietenkin yksilölliset tavat siihen ajankäytön suunnitteluun ja hallintaan ja myöskin näihin tämmöisiin työkaluihin, mitä moni käyttää to-do-listoihin, että osaisi luopua myös toimimattomista tavoista ja kokeilla rohkeasti sitten jotakin uutta. Usein kun me ollaan kiireisiä ja kuormittuneita, silloin meidän katse tietysti kapeutuu aika paljon ja me tehdään sitä automaatiota, sitä mitä on ennenkin tehty, eli se meidän luova ajattelu heikkenee. Ja silloin voi olla hankala ryhtyä tämmöiseen kokeiluun. Eli tarvitsee tietysti ensin huomata ja vähän tarkastella, ottaa aikaa sille, että tekee pientä inventaariota, että mikä tässä omassa ajanhallinnassa ja arvojen heijastumisessa tällä hetkellä toimii ja mitä voisi ehkä kokeilla ja pohtia uudelleen. Tähän nyt heitin tämän tyypillisen Eisenhowerin matriisin teille nyt vain esimerkiksi siitä, että miten voisi esimerkiksi lähteä sitä omaa ajankäyttöään pohtimaan. Eli sieltä tärkeä ja ei-kiireellinen ja tärkeä ja kiireellinen. Usein tämä kriisilohko on se, mikä vie paljon siitä työajasta. Ja usein semmoinen suositus on, että semmoinen 40% olisi hyvä olla tuolla laatulohkossa. Eli siellä on sitten sellaista ennaltaehkäisevää toimintaa, työtä suunnittelevaa ja kehittävää toimintaa. Eli vähän semmoisia isompia kokonaisuuksia, mitkä usein sitten väistyy tuon kriisilohkon tieltä. Eli me ei useinkaan aina pidetä välttämättä riittävän voimakkaasti kiinni tästä laatulohkosta, vaan sitten ennemmin reagoidaan herkästi, kun tulee jotakin keskeytyksiä tai yllätyksiä. Eli tästä voit vaikka näyttökuvan ottaa tai puhelimella kuvan, jos tuntuu siltä, tai sitten ihan googlettelemalla Eisenhowerin matriisia. Tämä on siitä vähän tämmöinen hienostuneempi versio vielä tämä meidän. Ja tässä voi pohtia, että mitä sitten hämäännyslohkon asioita siellä on, mitä voi tiimin kanssa keskustella tai itse rajoja asettaa. Nämä on usein juuri näitä rajan asettamisen tekijöitä, nämä hämäännyslohkon eli keskeytykset, sisäiset ja ulkoiset keskeytykset, ja niihin me mennäänkin kohta vielä vähän lisää. Mutta muutamia vinkkejä tai vähän koontia tähän työnhallintaan ja tuottavuuteen. Eli silloin kun tekee, niin tekee niin, että tuntuu. Eli selkeyttä ja realismia omiin to-do-listoihin, että jos tällä hetkellä tuntuu, että niitä to-do-listoja on ihan useita ja joka paikassa on vähän erilaista listaa, onko ne omat päivän tavoitteet ja to-do-listat kovin realistisia vai tuleeko niistä aina vähän huono olo sillä tavalla, että mä en taaskaan pystynyt pääsemään tähän to-do-listaan ja tekemään niitä kaikkia asioita, vai olisiko hyvä sitä miettiä uudelleen. Välillä tietysti erityisesti asiantuntijatyössä, mistä juuri sanoit, kun aina sitä valmista tulosta ei tule, niin kyllä aina siitä keskustellaan omienkin asiakkaiden kanssa, että voisiko työpäivän jälkeen ihan kirjoittaa ylös, että missä tänään onnistuin, vaikka 3 asiaa joka päivän jälkeen, ja katsoa, että miltä se työ alkaa silloin tuntua.
Tai tehdä vähän semmoista pientä listaa työpäivän jälkeen, että kirjoittaa vaikka 3 asiaa, missä onnistuin tai sain käyttää omia kompetensseja. Ja sitten kirjaisi myös vähän, että mitä jäi kesken, mistä aloitan huomenna. Eli tämmöisen pienen päivän päätöksen kun tekee, niin se voi lisätä paljon semmoista työn tyytyväisyyttä ja sitä hallinnan tunnetta. Ja sitten meillä voi olla näitä sisäisiä keskeytyksiä, eli sellaisia, että joku asia pomppaa mieleen kesken, vaikka nyt tähän hyvin tärkeään kehitystehtävään keskittymisen keskellä, eli pomppaa joku to-do-listan asia tai joku muistettava asia mieleen, ja sitten me lähdetäänkin tekemään sitä, ja se keskeytyy se meidän hyvä tämmöinen vaikka fokusaika. Silloin voisi olla siihen sitten tietysti sellaisia metodeja, että kirjaa sen ylös jonnekin oikeaan paikkaan ja jatkaa siinä nykyisessä tehtävässään. Eli ei anna sisäisten keskeytysten aina jotenkin viedä pois raiteilta. Ja ulkoiset keskeytykset on tietysti näitä tuttuja, joku kollega, perheenjäsen pyytää jotakin tai notifikaatio pomppaa ruudulle tai tämän tyyppisiä asioita, jolloin se meidän ajatus vähän harhautuu ja kestää taas jonkin aikaa, että me päästään takaisin siihen käsillä olevaan tehtävään. Viivyttely eli prokrastinaatio on myös sellainen, mistä omassakin asiakastyössä paljon puhutaan, eli viivyttely, mistä se kertoo. Se voi olla aika epämiellyttävä tunne, sen taustalla voi olla pelkoa tai jotakin sellaista, että epäonnistumisen tunnetta tai pelkoa siitä, riittämättömyyttä. Että mistä tämä nyt on signaali, miten sitä opit tulkitsemaan. Sillä voi olla monia taustatekijöitä tietysti, mutta tietysti yleisin on ainakin se, että tehtävä on niin suuri, että sitä vaan siirtää. Että osaisi tulkita tätä signaalina siitä, että tämä olisi hyvä pilkkoa pienempiin osiin ja myös siitä, että tarvitsisiko siihen mahdollisesti apua. Meidän voi yksin olla hankala nähdä aina sitä metsää puilta ja voi olla, että kun jonkun vähän sparrailee ja keskustelee siitä, niin pystyykin näkemään, että mistä olisi hyvä aloittaa. Ja sitten tämä, että moni käyttää kaikenlaisia ajanhallintatyökaluja ja to-do-listoja ja muuta, niin olisi hyvä pohtia, että sopiiko tämä juuri sinulle sellaisenaan vai olisiko siihen hyvä tehdä jotakin muokkauksia. Että tämä olisi semmoinen hyvä renki itselle eikä isäntä siltä osin, että mitkä notifikaatiot ja muut siellä on turhia tai hyviä ja mitä nyt sitten käytätkin, että osaa sitä myös kriittisesti tarkastella. No sitten tällainen fraasi tästä, että kun lepäät, niin levätään sitten täysillä, eli palautumiseen keskittyminen. Ja nyt pääset vähän tämä omaa palautumista tässä osiossa arvioimaan. Eli tietysti meillä on kaikilla työstressoreita ja kuormitustekijöitä, se kuuluu elämään, eli stressitön elämä tietysti ei ole kovin merkityksellistä. Mutta voit pohtia tästä, että millaiset kuormat tyhjentää tätä akkuasi juuri tällä hetkellä. Eli meillä voi olla fyysistä kuormaa elämän epäsäännöllisyydestä, vaikka univajeesta, henkistä kuormaa sitten sosiaalisista suhteista, työn, nyt tässä webinaarissa erityisesti työhön liittyvistä asioista. Ja sitten tämmöistä tunnekuormaa, jotakin tunteita, mitä kantaa nyt siellä repussa matkassa. Ja nyt ihan tässä nopeasti voit miettiä pari asiaa, joita teet palautuaksesi. Mitkä on semmoisia sun omia palautumiskeinoja, millä pyrit saamaan työn ja vapaa-ajan välille tasapainoa? Annan sulle ihan pienen hetken ja olen tässä hiljaa, niin voit miettiä pari, niin kohta pääset niitä sitten arvioimaan. No niin. Nyt sulla on varmaan mielessä jotakin sellaista, mitä teet, että pääset palautumaan. Ja tässä nyt tiettyyn kehykseen sitä voidaan vähän verrata. Eli todennäköisesti se on sun oma keino edistää sitä työstä palautumista, jos se sisältää ainakin jotakin seuraavista. Eli pystyt psykologisesti irrottautumaan siitä työstäsi. Eli luomaan jonkinlaista välimatkaa niihin työajatuksiin. Tämä voi olla ihan mitä tahansa sellaista vapaa-ajan tekemistä.
kävelylenkki metsässä tai pianonsoittoa tai lasten kanssa leikkimistä tai mitä se sitten on, joka ikään kuin unohduttaa sulla ne työajatukset ja toimii semmoisena distraktiona niistä. Toinen on sitten rentoutuminen, eli tämmöinen henkinen rentoutuminen, fyysinenkin rentoutuminen. Ja tämä on myös tärkeä osa. Eli toisaalta tämmöinen distraktio niistä asioista ja sitten tämmöinen myös rentoutuminen ja toisenlaiseen ilmapiiriin pääseminen. Toisaalta sitten ei vaan se irrottautuminen, vaan myös se, että se vapaa-ajan toiminta, se palautumistekijä, mitä nyt tuossa pohdit, niin olisi jotakin sellaista taidonhallintaa, opit jotakin uutta ja mielekästä siinä samalla, joka ei nyt liity siihen työhön. Eli tämä nyt voi olla jotain taitoa, vaikkapa sitten villasukan kudontaa tai kielen opiskelua tai jotain tämän tyyppistä. Se voi olla myös jotain vanhan taidon hiomista sen osalta. Mutta että se tuntuu sulle merkitykselliseltä ja on omien arvojesi mukaista. Ja sitten viimeisenä autonomian kokemus, eli kontrolli siitä, että itse hallitsen omaa aikaa, niin minä olen päättänyt tämän tekemisen. Kukaan ei ole minua tähän pakottanut eikä päättänyt tätä mun puolesta, vaan tämä on oma aktiivinen valintani. Ja tässä voit miettiä nyt pisteyttää niin sanotusti tätä, että millä tavalla nämä neljä eri puolta tässä sun palautumistavoissa nyt sitten näyttäytyy. Ja palautumisen vinkkejä sen osalta, että nyt näitä 4 osa-aluetta kun mietit, niin voit pohtia, että mitä palautumisen osa-aluetta se sun oma tyypillinen rentoutumisen tapa edistää. Eli puhuu rentoutumisesta ja palautumisesta aina sillä tavalla ristiin tietysti ja voi pohtia, että palautuminen aina on rentoutumista. Se voi ollakin jotain semmoista aktiivista tekemistä myös, mikä on kuitenkin sitten jollain tavalla aktivoi meissä eri osia kuin se työ. Toki meidän harrastukset usein auttaa siinä, kun me päästään irti työstä ja jollakin tavalla erilaisia aivoratoja siellä aktivoidaan, niin kyllähän se voi auttaa siihenkin, että me työssä ollaan sitten luovempia ja ratkaistaan ongelmia paremmin. Ja tietysti palautumisessa se, että osa niistä palautumisen keinoista voi tuntua mukavilta, varsinkin lyhyellä aikavälillä, mutta sitten, että edistääkö ne palautumista sitten pitkällä aikavälillä sun omassa elämässä. Eli tästä semmoisia tyypillisiä esimerkkejä voi olla, että iltaisin voi olla kiva selata vaikka sosiaalista mediaa ja se antaa semmoisen jonkinlaisen pienen distraktion, se irrottaa työajatuksistakin siinä hetkessä, mutta sitten se voi aktivoida jotakin sellaista väärää aktiivisuutta, että voikin olla hankalaa sitten nukahtaa tai tulee semmoinen vähän levoton olo. Eli tässä voi pohtia se, että ei tarvitse olla on-off-asennetta, mutta voi miettiä, että missä tilanteissa valitsen selata tätä sosiaalista mediaa, että se ei ole, että se sormi jotenkin etsiytyy sinne vähän itseltäkin huomaamatta, vaan että huomioi niitä omia tapoja tehdä sitä ja mitä vaikka pakenen silloin, kun menen sitä selaamista tekemään. Tai esimerkiksi viinilasi pari illalla rentouttaa, tuntuu siltä, mutta sitten taas se voi heikentää unenlaatua ja sitä pitkäaikaista palautumista. Ja yksi meidän semmoinen tärkein hyvinvointikeino on tietysti ihan rutiinien ylläpitäminen ylipäätään elämässä. Että meillä on jonkinlaiset vaikkapa työajat ja meillä on jonkinlaiset nukkumaanmenoajat ja selkeä syömisrytmi ja välillä sitä kehoakin liikutetaan ja niin edelleen, niin edelleen. Ja sitten meillä on myös säännöllisesti tämmöistä palautumista. Eli jos nyt mietit niitä 4 palautumisen osa-aluetta, mitä tuossa käytiin läpi tai mitä olisi hyvä palautumissa tapahtua, niin niitä tietysti tarvitsisi tapahtua meille joka päivä. Mutta niin kuin lapsillakin, niin me aikuisetkin kyllä nautitaan siitä, että on jotain, tapahtuu toistuvasti samalla tavalla. Ja kun puhutaan siitä kalenteroinnista ja ajanhallinnasta, niin näitä palauttavia toimiakin voisi suunnitella etukäteen. Eli tässä nyt voi olla monta kontekstia, missä puhutaan tällaisesta suunnittelusta, eli tästä aaltoliikkeestä, että milloin ollaan siellä aallonharjalla ja on paljon semmoista ihan innostavaakin stressiä ja tekemistä ja miten sieltä tullaan sitten alas sinne aallon pohjaan palautumaan ja
keräämään voimia, että jaksetaan taas lähteä ponnistelemaan meille tärkeiden asioiden eteen. Eli se, että vaikkapa sitten työelämässä, että nyt on kiireinen parin viikon sprintti, että mitä sen jälkeen tulee, että olisiko sitten hyvä olla vähän enemmän rutiiniomaisia tehtäviä vai miten varmistan sen, että pääsen sitten palautumaan ja edelleen tämä on tietysti myös työyhteisön asia. Tai sitten se, että kalenteroi itselle niitä tärkeitä asioita, eli jos on semmoinen oma arvo olisi se, että haluan pitää vaikka kunnostani huolta tai terveydestä huolta tai huomaan, että itse asiassa kävelylenkki aika hyvin irrottaa työajatuksista, niin mitä jos pistä senkin kalenteriin. Eli kalenteri on usein sellainen, mitä me kuitenkin katsotaan ja sinne sen kävelylenkin näkeminen sitten tiistaina, että perjantaina oli tarkoitus mennä, niin kuitenkin jo sillä tavalla aktivoi meitä valmistautumaan siihen. Me sillä tavalla asetetaan tavoitteitakin ja kun me nähdään toistuvasti tämmöinen merkintä, eli ihan tämmöinen visuaalinen vihje itselle siitä, että ollaan johonkin itselle tärkeäseen pyrkimässä, niin se on aika toimiva tapa. Ja sitten tietysti, että palautumisen keinot voi olla hyvin erilaisia ja riippuu ihmisestä. Eli tiettyjä asioita siinä voi tapahtua juuri tätä irrottautumista ja rentoutumista ja niin edelleen, mutta se, että oma tapa on tietysti tärkeää, että pääsi vähän kokeilemaan, että mikä itseä työstä palauttaa, mikä irrottaa työajatuksista. Osa munkin asiakkaista kertoo, että kävely ei kyllä millään, että siellä jotenkin vaan työasiat pyörii, että joku muu pallopeli on sitten vaikka parempi tai kitaran soitto on paljon parempi, että nämä on hirveän yksilöllisiä. No kun näistä on-off-tiloista puhutaan, niin sitten rajat on sellaisia, mitä on myös hyvä miettiä ja ne on niitä palautumisen mahdollistajia. Eli rajat ihan vaikka työn ja vapaa-ajan välille, oman tavoitettavuuden välille ja niin edelleen. Ja voidaan pohtia rajoja tietysti aika pitkällisestikin, ja tämä on hirveän mielenkiintoinen aihe, mutta tässä nyt lyhyesti jaoteltu fyysisiin, ajallisiin ja psykologisiin rajoihin. Eli fyysisillä nyt työn yhteydessä puhutaan ihan siitä työn tekemisen paikasta ja ehkä työvälineistä. Ajallisesti sitten, että millainen raja työ- ja vapaa-ajan välille syntyy, ja psykologisista rajoista sitten se, että miten haluan tehdä töitä, millaisia työtapoja mulla on, millaista käytöstä odotan ja hyväksyn ja niin edelleen. Ja tässä voi itse pohtia, että millaista rajavalvontaa nyt näille eri osa-alueille oikeastaan kaipaa. Ja tarviiko tässä nyt rakentaa jotakin ihan muuria vai riittääkö semmoinen tietoisuus omista rajoista? Eli mikä on sellaista vaikka työn ja vapaa-ajan välillä, että millaisia rajoja siihen olisi hyvä asettaa? Se kun työpäivä loppuu, niin mikä merkitsee mulle sitä, että työpäivä loppuu ja miten sitten lähden tekemään niitä palauttavia toimia. Ja joustavuushan tässä voi olla ihan sellainen hyvä periaate. Välillä voi olla, että rajoja tarvitsee asettaa vähän tiukemmin ja sitten kun niitä on harjoitellut ja muurannut vähän aikaa, niin sen jälkeen voi sitten toimia joustavammin ilman, että se vaikuttaa hyvinvointiin enää heikentävästi. Ja sitten tietysti tämä, että työ- ja vapaa-ajan ero hämärtyy useinkin. Ja kuten puhuin, tässä oma kokemus on se tärkein. Eli kyllähän paljon hyötyä myös on sillä, että voidaan tehdä töitä mistä vaan, milloin vaan, ainakin joissakin ammateissa ja työtehtävissä. Että semmoinen joustavuus voi myös sitä työstressiä vähentää. Mutta se, että jos on kuitenkin niin, että on vaikea irrottautua siitä työstä, että se valuu kovasti sinne vapaa-ajalle ja vaikuttaa sitten läsnäoloon siellä omassa arjessa ja omassa illassa, niin voi pohtia tietysti, että millaisia asioita siellä taustalla on. Eli onko tarve osoittaa ahkeruutta tai sitä, että olen hyvä työntekijä, kun olen heti tavoitettavissa. Onko viestiin pakko vastata heti vai millaisia käytäntöjä me ollaan yhdessä luotu siihen, että mitä odotetaan ja oletetaan vaikkapa viestiin reagoimisesta. Ja tietysti tämä sama pätee myös työajalle, että millaisia rajoja siellä on. Onko ok varata toisen kalenterista aikaa, millaisia käytäntöjä tässä on sovittu. Että näkisin, että tämä on aika tärkeää, että näitä on ihan eksplisiittisesti keskusteltu ja sanallistettu
vaikkapa omassa tiimissä, että millaisia tapoja tässä ihmisillä on ja mitä odotuksia siihen on, mitkä yhteiset pelisäännöt ollaan luotu. No vielä vinkkejä tähän rajavalvonnan vahvistamiseen. Eli tietysti se, että tunnistaa niitä omia preferenssejä, arvoja, mikä on mulle tärkeää, miten haluan toimia työssä ja työn ulkopuolella. Ja sitten, että näitä rajoja kommunikoi myös omille kollegoilleen, että se voi olla ihan yksinkertaisimmillaan sellaista, että haluaa varata itselleen vaikka fokusaikaa kalenteriin ja sitten sinne Teamsiin jonnekin statukseen kirjoittaa, että nyt keskityn, mutta minut saa kiinni puhelimesta tästä numerosta vaikkapa. Että on jotakin tällaista kommunikointia myös siitä, että en ole kadonnut minnekään, mutta saa kyllä vielä kiinni mutta nyt tarvii keskittyä. Ja tietysti se, että näitä yhdessä pohditaan, on olennaista. Ja kuten on jo puhuttu, niin rutiineja omalle ajankäytölle ja sitten tavoitteiden asettaminen omalle työlle. Eli jos työpäivän tavoitteet on epäselvät, niin kyllä tämä rajavalvonta on silloin aika paljon vaikeampaa. Eli kun ei oikein itsekään tiedä, että mitähän minun olisi tarkoitus tänä päivänä tehdä tai mitä haluaisin saada aikaan, mitkä oli ne tämän päivän tärkeimmät prioriteetit, niin silloin on paljon vaikeampi kieltäytyä joistakin pyynnöistä tai keskeytyksistä tai se saattaa helposti valua siihen prokrastinointiin tai reagoimiseen. Eli kun ei oikein tiedä, mihin olisi hyvä keskittyä, niin sitten on helpompi reagoida kaikkeen, mitä ympäriltä tulee. Mutta nyt ihan lopetellaan ja kerrataan vähän, mitä tässä on nyt käyty läpi, eli on- ja off-tiloja ja rajoja. Työn priorisoinnilla ja tietysti ajankäytön suunnittelulla ja sen palautumisenkin suunnittelulla mieli voi sitten rauhoittua lepoon vapaalla. Että on tämmöisiä metodeja myös siihen, että jos sitten vapaa-ajalla niitä työasioita pomppaa mieleen, niin tämähän nyt on hyvinkin inhimillistä ja tavallista, että mitäs mä sitten niille teen, että onko siihen työkaluja, vaikkapa kirjata ne ylös ennen kuin lähtee sitten uudelleen töihin ja niitä tekemään. Omien palautumisen strategioiden pohtiminen, niiden toimivuuden pohtiminen ja oman palautumisen tarpeen tunnistaminen on tietysti myös tärkeää. Rajojen tunnistaminen ja asettaminen sekä yksilötasolla että yhteisötasolla. Ja sitten tämä viimeinen on tietysti tosi tärkeää, että kokeilee ja harjoittelee, kukaan ei ole seppä syntyessään missään näissä, eli pyrkii suhtautumaan itseen myötätuntoisesti näissä. Virheitä saa tehdä ja se on oppimisen kannalta hirveän tärkeää, että kokeilee erilaisia tapoja hallita aikaansa ja palautua. Kiitoksia kuuntelusta ja nyt meillä on vielä hetki aikaa kysymyksille, kommenteille, teidän omille kokemuksille, joita voitaisiin tässä vielä ottaa esiin, mutta kiitos mun puolesta. Kiitos Hanna-Kaisa. Otetaan muutama kysymys tähän loppuun ja aloitetaan semmoisesta, että jos työ on vahvasti tämmöistä ad hoc asiasta toiseen hyppimistä esimerkiksi helpdesk-maailmassa, niin olisiko vinkkejä, miten kalenteroida sitä omaa arkeaan silloin? No se on hyvä kysymys. Tietysti se voi helpottaa, että jos työn luonne on sellainen, että siinä ei varsinaisesti sellaista fokusaikaa sillä tavalla tarvikaan, että se työ on sitä reagoimista, eli silloin siihen voi olla helpompi suhtautua lähtökohtaisesti, että tämä on osa työn kuvaa. Mutta tietysti riippuu, että mitä sinne haluaa kalenteroida, taukoja vai millaisia asioita, että siitä ehkä jäin nyt sitä pohtimaan tässä kysymyksessä. Okei. No toinen sitten tämmöinen, että jos tehdään epäsäännöllistä vuorotyötä, niin silloin tietenkin se arki voi olla hyvinkin rikkonaista, että säännöllinen unirytmi, rutiinin palautumisen voi olla hankala, niin olisiko tällaiseen tilanteeseen vinkkejä? Se on haastava tietysti aina tämä ja eri ihmiset on eri tavalla sopeutuneita vuorotyöhön ja löytäneet niitä rytmejä sitten siinä, että varmasti jotenkin se, että jos pystyy nukkumaan ja on hyvä nukkuja, tässäkin ihmiset on erilaisia, niin varmaan sitten se, että se päivä aina olisi sillä tavalla rutiinoitunut, että heräisipä mistä vuorosta tahansa, että siinä toistuisi jollakin tavalla ne samanlaiset
vihjeet meille, että nyt on päivä, nyt on aamupala, nyt on tauko, että siellä olisi sellaiset tietyt elementit. Heräspä sitten keskellä päivää tai illalla tai aamulla, että siinä toistus ne. Syödään aamupala tähän aikaan ja nyt liikutaan ja nyt ulkoilutetaan tämän koiraa ja niin edespäin, että se ikään kuin imitoisi semmoista tavallista rytmiä. Tähän voin kyllä vinkata, Työterveyslaitoksen sivuilla on vuorotyöläisille aivan hirvittävän hienoja ja hyviä ohjeita, että jos haluaa sinne tutustua vielä, niin suosittelen oikein lämpimästi. Joo. Mahdollisuuksien rajoissa kuitenkin pyrkisi säilyttämään jonkinnäköistä rutiinia. Kyllä. Sitten ihan kommenttina tuli tämmöinen henkilöltä, että on kokenut voimakkaasti töistä irrottautumista helpottamaan sen, että esimies on ihan suoraan sanonut, että häntä ei työpuhelimesta kiinni vapaa-aikana saa, eikä hän oleta, että meitäkään saa. Eli tietää sen, että jo työnantajan näkökulmasta vapaa-aikana ei tarvitse olla päivystämässä töiden osalta, ja hän on itse oppinut sen, että kun työn loppuu, seuraavat asiat hoidetaan, kun seuraava kerran töihin palataan. Olipa ihana kommenttia, just tätä sanallistamista, näkyväksi tekemistä, että tämmöisiä vähän, monelle voi tuntua itsestäänselvältä sanoa tämmöisiä ääneen, mutta ei se ole. Niitä on ihan hyvä toistaa siellä, juuri esihenkilön roolissa varsinkin. Ja juuri tähän loppuun sitten tämmöinen rajojen asettamiseen, että minkä ihmeen takia ainakin tämä henkilö kokee, että aina pitää olla tehokas, aktiivinen, reipas, oli sitten töissä tai vapaa-ajalla, että pitäisi opetella jollain tapaa hyvällä omalla tunnolla rentoutumaan ja palautumaan. Pyykit, siivouskaupassa, käynti, pihan haravointi, ikkunoiden pesu, jne pyörii mielessä ilmeisesti koko ajan. Eli semmoista armollisuutta myöskin sitten itselleen löytämään. Kyllä. Joo, kiitos. Meille tulee valtavasti lisää kysymyksiä. Valitettavasti emme pysty kaikkia yksinkertaisesti käymään läpi nyt tietoisena ajasta. Kiitos kaikille kuitenkin kommenteista. Tästä tulee kaikille myöskin tallenne sitten automaattisesti, eli asioihin pääsee myöskin jälkikäteen palaamaan ja kertaamaan. Ja tosiaan muistakaa, kenellä Auntie-palvelu on myöskin käytössä, että Auntien pakettikokonaisuudet on myöskin yksi keino auttaa sitten niiden arkisten asioiden ratkaisemisessa ennen kuin sitten kasaantuu liian suureksi harmeeksi. Mutta tässä kohtaa itseni ja Hanna-Kaisan puolesta kiitos kaikille, oikein aurinkoista viikon jatkoa ja nähdään seuraavana tiimoilla. Moikka!